Olen Meri Alastalo, NCC:n Suomen viestintäjohtaja. Tuli tarve saada käännöksiä, ei pelkästään Suomi-Englanti tai Suomi-Ruotsi, mutta myös sitten tanskaksi ja norjaksi. Ja löydettiin silloin hyvin nopeasti ja helposti yhteinen sävel AAC:n kanssa näiden pohjoismaiden kielten suhteen ja saatiin keskitetysti yhdellä kertaa sitten koko homma pakettiin ja siitä se on syventynyt ja itse asiassa tämän vuoden alusta nyt kaikki liiketoiminta-alueet NCC:ssä on pohjoismaisia, joten tämä samantyyppinen yhteistyö varmasti tulee vielä syvenemään. Meillä on portaalia nyt käytetty semmoinen reilu vuoden verran ja aluksi oli ihan pelkästään viestinnästä. Meitä oli pari ihmistä sitä käyttämässä, mutta nyt hiljalleen laajenee ja laajenee koko ajan, kun ihmiset huomaa sitten sitä kuinka näppärä se on, kun sä sinne lataat tiedostosi, niin se antaa heti hinta-arviot ja muut, niin se puhuttelee monia, jotka on innostuneet helposta tavasta toimia. NCC:n näkökulmasta mä sanoisin, että asiakasportaalissa se vaivattomuus, millä sä saat sen aikataulutuksen käännöstyölle, näet sen heti ja pystyt vertailemaan eri vaihtoehtoja, jos tarvitset pikana, paljon se maksaa ja sitten taas, että koska se on valmista. Ja sitten tietysti kaikista mukavinta käyttäjän kannalta on se, että ne lupaukset siellä myös pitää niistä toimituspäivistä. Vaikka ei ole vielä juurikaan näistä perinteisistä ja perustarpeista kauheasti lähdetty vielä rönsyilemään, mutta koko ajan muhii mielessä ja tulee hyviä ehdotuksia, niin kuin kunnon kumppanilta kuuluukin, että mitä kaikkea muuta voitaisiin tehdä. Ja se on ollut kyllä ihan positiivinen lisä tähän meidän asiakassuhteeseen. Ehdottomasti suosittelen.